Oli jo menossa pieneen kehityskeskusteluun Donick Martelin kanssa, mutta onneksi linjatuomarit ovat välissä ja sitten tulee seuraava taklaus ja nyt sattuu kanssa. Oi hyvä tavaton, tätä ei kyllä tämä ilta olisi tarvinnut. Tätä ei olisi tämä ilta tarvinnut. Feetu Knihti ja välittömästi Mihail Jordan käy tarkistelemassa mikä on Knihdin kunto ja sitten ei muuta kuin apuvoimia seuraavaksi S-leiristä. Heti seuraava vaihto ja näinkö on yksi hyökkääjä jälleen lisää pelistä pois. Ja jos pysähtyy kuin seinään Christopher Forsberg, niin kyllä pysähtyy kuin seinään Feetu Knihti Sien pelaajista. 9.06 jäljellä, näinkö Knihti kuitenkin lopulta nousee omin jaloin. Ei vielä ole päässyt ylös. Nyt Knihti avustetaan takaisin tolpilleen ja isoista ovista kohti pukusuojaa tässä vielä ja se on Miro Väänänen, torstaisen Saipa-ottelun ratkaisija. Perättäistä vaihdoista ensin Pelicansilta Patrick Forsberg ja Christopher Forsberg ja sen jälkeen Feetu Knihti Siltä. Christopher Forsberg sekä Feetu Knihti ovat joutuneet kaukalon ennen aikoja jättämään ja miten tiedetään kuitenkin tilanne. Jonne Tammela Siltä sivussa, Dylan Fabre sivussa ja Aleksi Anttalainen 3-5 viikkoa. Rantakari Viljen odottaa kiekkoa. Samassa Karjalainen jysäyttää Miro Väänäsen ja Väänänen jää hetkeksi aikaa keräilemään varusteitaan. On aika tuskaisena edelleenkin. Dudasi takajättö ja kiekko lopulta seinille. Pitkään joutuu puhaltelemaan kuvissa oleva Miro Väänänen, mutta hitaasti varmasti kohde vaihtoaitiota. Miro Väänänen 2 maalin ilta siis Lappeenrannan kisapuistosta. 15 minuuttia pelasi torstaina, aloituksessa jäi viilattavaa. Aloitusprosentti ja aloitustekeminen Pelicansin keskushyökkäjistä oli Saipaa vastaan kaikista heikoin. Pelicans tavoittelee siis kauden